No niin, ja täällä vielä Euroopan parlamentista yksi video. Sitten on pakko ottaa taas videoita sen, kun ei stille ja saa kunnolla. Talo on siis todella massiivisen kokoinen. Se on tilavuudeltaan ehkä noin niin kuin 5-6 oopperataloa, Helsingin oopperatalon kokosta. Ja mielenkiintoiseksi sen tekee se, että se on keskellä kaupunkia, ihan kaupunkikorteissa kiinni. Ja tässä on nämä kuntit harjoittelemassa jalkapalloa tai jotain muuta peliä. Ja tuohon pääsee ihan kiinni, että ei ole mitään isoja aitoja, ei ole mitään mitään piikkilankaa tai vastaavaa. Vaikuttavaa.